Nyt pitää olla nätissä, mä en tosiaan halua, että mua ammutaan tai mitään. Ja keskimaa pedofiilien toimesta. Mutta nyt vaan rullaillaan. No morjesta. Moro moro. Tämmönen pieni visainen kysymys. No. Oli jo liian keskimmässä nopeusrajoitukset. Jos mä nyt väärin muistan, niin 100. Joo. Tänään mulla paljon, on paljon sä tossa polkasit taas? Pakko sanoa, että en kyllä kattonut mittaria. Oli vähän kiire automaatille. Automaatille kiire. No, kyllä. Jos on kiire automaatille, niin kiireellä saa pysellä eteläsuunnassa ajalla. Tällä saatana keskimmassa ei edelleenkään kaahella. Ai, sori, mä en oo tiennytkään, että täällä on tämmönen sääntö. Eipä oo kukaan sitä koskaan mitään puhunutkaan. No, joo, niin. Mutta tässä suoralla se on kumottu nyt. No varmaan joo, mutta niinku, se on vaan hyvä vaan niinku tulla huomattaan asioista, mitä kukaan ei mulle koskaan kertonut, että mistä mä voin sen tietää. No, jos sä oot ylinopeutta täällä ajanut, niin varmaan joku kyläyhdistyksen kaveri on tullut vetää se sua hihasta ja tokassu asiasta, että keskimassa ei kaahella. Täällä noudatetaan tällä kiinni. Se oli kyllä kyvempi se leopardi, niin kuin... mä menen vielä katsomaan. No siis pitäis varmaan joo, mutta eipä kukaan mitään puhunutkaan. No niin, mä laitan sulle tosta nyt kirjallisen huomautuksen tosta asiasta ja ensi kerralla niin elää kaaha keskimassa. Se on ihan sama, jos menet tonne etelän veteleen kanssa kaahelle. Mä ajelit siellä pikkulasten ylitä, mutta täällä et kaahelle. Okei. Okay. Mikäs täällä sitten lasketaan kaahailuksi? Siinä vaiheessa, kun sulla rupeaa mittariin näyttämään ylinopeutta, niin siinä rupeaa aika lailla kaahamisen tunnusmerkistä täyttymään. Okei. Okay. Mikäs se teikäläisen nimi oli? Riku Kuokka. Riku Kuokka, joo. Onko sulla vielä näyttää ajokortti, että sulla on ajokortit voimassa, niin samalla kirjata sitten tohon noin. Niin... Siis oletteko te poliisi? Ei, minä poliisi. Mä oon kyläyhdistyksen miehiä tässä. Saanko mä kysyä, että mikä on kyläyhdistys tai mitä se tekee? Me vähän valvotaan, että täällä keskimmässä asiat toimii. Okei. Okay. No, kai mä näytän sitten. Joo, ei siinä kuule tossa vaan. Mä vaan tosissaan katon noin kortit, niin... Siinä on. Otetaan tosta noin. No sulla onkin kortit kunnossa, niin tostapa noin saat takaisin tuon. Thanks. Mut joo tosissaan, kun... Täällä on vähän huoli herännyt, kun tässä viime aikoina on kaiken... No mitäs toi auto tossa? No, vai onko se teidän auto? Onnes on rekisteri ylhäällä. Se kuule, meitä ihan samat säännöt täällä koskee. Ei myökään täällä kaahella. Ollaan yritetty tehdä tästä nyt keskimaasta tässä ja pitkän aikaa turvallisempi paikka ihmisten olla ja elää, niin... Okei, onko sulla tässä hirveä hoppu? Tai onko tässä niin? No ei, tässä nyt ihan kauhean hoppu on. Niin, mä oon koittanut olla teihin yhteydessä, mutta ei hirveästi kuulunut mitään. Että onko noin niinku puhelinlinjat vedetty poikkeen, mitä on aikaisemmin ollut vai mitä? Niin, jos puhutaan Fikkeristä. Niin, Fikker-hommat, joo. Niin. No, sanottaisiko näin, että meillä on tässä ollut tämmöistä pikku sivuhommaa aika paljon, mikä on nyt syynyt meiltä tätä ajankäytön ton suhteen, että ei ole keretty noita hommia tekemään, mutta... Joo, no siis kun mähän on teille... No, tällainen hissukseen, niin mähän on teille tässä kumminkin... No kyllähän varmaan mut muistat, mä tein muistat sä. Kaupan joo. Pihalla latavat usein. Aa, no niin, sä oot se kaveri. Kyllä. Niin, ei kun ajattelin vaan sitä vaan että täysin mä nyt haluan hoputtaa millään tapaa tai muutakaan, mutta niin, onko pitää tietoa, että milloin jatkuu? Minkälaista hommaa sä tarvitset? No, mä teiltä aikaisemmin tosiaan sitä metaa ostelin. Joo, kyllä. Ja vähän haluaisin ehkä tietää, että missä niin hinnoissa noin... Nää mahdolliset teräaseet ja pistolit liikkuu. Ja sanotaanko nyt näin, että mä vaan toimin tuolla niin kuin... Niin kuin sä sanoit, että etelän vetelöitten se asia ei mulla tänne mitään asiaa. Juu, siis näissä aikeissa. Tosissaan. Ja kyllä, kyllä te nyt varmaan kyllä, tunnistatte mut. Vittu sama äijä, sama ulkonäkö lähes joka kerta, niin kyllä te varmaan mut tunnette. Joo. Oon pelannut. Kyllä, kyllä. Meilläkin on paljon näitä kontakteja, mutta kyllä. Niin. Mut tosissaan niin meillekin on ihan yksi helvetin haillee, mitä tuolla etelän vetelien suunnalla niitä pyörii, että siellä saapi mennä ja melskata, mutta... Keskimaa on tosissaan vähän rauhoitettu homma, mutta olisiko sulle ollut tarvetta jollekin? Uskaltaako tässä on hirveästi jutella? No,
nyt on, tää on kyllä huono paikka jutella, mutta... Mä voin hypätä sun autoon esimerkiksi tai jotain, jos ajetaan siis ihan vittu tohon bensiksä tai jotain. Tai mä voin tulla sun perässä tai ihan mitä vaan, niin jos nyt muutama sana pystytään vaihtamaan. Mulla ei tosiaan mitään mukana, jos perää voit pyytää vaikka ukkoskin kaikki mukaan, jos haluat. Joo, ei se mitään. Mulla kulkee toi kyllä yhdistyksen tutka itellä taskussani. Aa, no niin. Tota... Nähdään vaikka siinä sovitulla paikalla kohta, niin olisit sä halunnut samalla jo satsin, kun mä en tosissaan tiedä, miten mulla sitä aika rientää. Vai haluatko sä vaan muuten hinnastoista sun muista? Tällä on vaikka näistä hinnastoista, nyt ainakin alun perin. No niin, no tuu kyyttinen käy vaan ajelemassa. No, okei, okay, mennään ajelemaan. Joo, laita lukkoon sinne autossa, niin eivät. Joo. No niin. Joo. Ajan tonne. Joo, niin teräaseet tai jotkut pyssykät vai... Niin, no esimerkiksi sitä, onks äijällä tietoa, että jos sulla on vaikka esimerkiksi stiletti taskussa, pystytkö sä ryöstämään niin kun aivottoman kansalaisen sillä? Onks se mahdollista? Se on vähän hauskasti aina välillä toiminut, että välillä onnistuu ihan helposti ja välillä se vaatii pyssykkää. Mä en oikein tiedä, mikä logiikka niillä aivottomilla kansalaisilla sen suhteen. Okay. Kaiken järjen mukaan niin minusta sen pystyy myös veitsellä tekemään. Okay. No mitäs sitten toi niin kun peruspyssykkä? Siis sanotaanko nyt vaikka, tai no niin, mikä hinta sen on? Jos mä katson tosta meidän hinnastosta vähän sen, minkälaista haluut. Mikroutsia löytyy semmosella 60 tonnilla ja Kalasnikovia löytyy siitä vähän päälle 100 tonnin ja tarkkuuskivääriä 250 000. Sitten tietysti pienempiä löytyy, niin tottahan paljon toi maksaa toi heavy pistooli. Joo, kurkkaa. Joku pistoli, ei varmaan joku toi... Nää niinku sarjatuliaseet, niin ne on tällä hetkellä meikän budjetilla vähän niinku off limit. Et joku pisla, niin minkä hintaisia? Sanotaisiko, että 28 saapi tommosen heavy. 28 heavy? Joo, no se on, mäpä näytän sen, niin... Se on tämmönen vähän jykevämmän oloinen. Ekootin tästä löytyy punapistetähtäimet ja peliteremsilit. Siis kuuluuko tähän saman diinin silu? Ei, se sillä silu maksaa sitten lisää, että... Okei. Se on toi putkilo maksaa semmosen 12 tonnia. Meillä on sisäosto sillä 10 tonnia jo, niin... Okei. Mutta niistä ei tuu sitten poliisihälytyksiä, jos tuolla joutuu ruikkimaan, niin... Niin, joo, se on, joo, okei. Ei, niin kukaan ei saa sitä selville. No mitä? Ruudin jäljethän se jättää vielä sitten sormi, jos käypi oikein huono tuuri ja poliisit pysäyttelee, mutta... Osaat sä sanoa yhtä, että kauan on ruudin jäljet sormissa näkyy? Vois mututuntumalla heittää, niin olisiko se semmosen vajaapuolisen tuntia. Okei. Eikö jos meinaat räiskiä jotain, niin sitten kannattaa lähteä puoleksi tunnissa uimaan tyyli? No käytännössä joo. Että... Yleensähän se on... Mitä noin nyt poliisit on noita operaatioita tehty, kun niille tulee se ampuma-ilmoitus siltä alueelta, niin sitten ne saattaa aika lailla pysäyttää sieltä lähteviä autoja ja sun muuten. Niin, lähtee sieltä. Vetää sitä ruutipikatesteriä, sitä mukaan laske porukkaa poikkeen. Sitä mukaan ollaan kusessa sitten. No joo, se on sitten vähän semmonen, että siinä vaiheessa aika kusinen paikka. Joo, ora. Mitäs tommonen, jos puhutaan, no tommonen perusrutkupistooli? Tiedätkö sä vaan niin lähinnä uhkailua ja vittuunua toisin sanottuna? Missä hinnossa semmonen liikkuu? Joo, se on se Halloween. Semmonen SNS. Se on oikein kätevä, että se mahtuu tonne vaikka takanahkalompakkoon sitten. Joo. Voipi vaikka pikkuhousut jalassa juoksennella. Niin... Aivan, että se ei näy sitten. Ei, mutta sillä uhkailuun se on hyvä, mutta se ampumamatkat taas siinä on vähän kurjemmat. Että... Kai se varmaan kuitenkin tappaa, jos sä päähän sillä ammut. Kyllä, se reijän tekee siihen ja oikein pienen ja savuva reijän tekeekin. Että... Okei. Okay. Alright. Mikä hintana se on? Oho, mitäs vittua noi tekee? Mä sanottaisko, että 16 000 suurin piirtein olisi sillä ehkä.
lippas, jos siihen pitää vielä tietysti lippaa, muutama lipas ostaa. 7-18 000 sanoisinko, niin pystyn semmoisen hankkimaan. Okei, onko se niinku, se on 16 kiloa vissiin, onko se yhdellä lippaalla? Vai tuleeko se ihan kuteen siis ollenkaan mukaan? Se on tyyli yhdellä, vai onko siinä tyyliin kaksi lipasta, mitä siinä tulee siinä tehdaspakkauksessa, että... Okei, tuo oli siis 16, paljon se kalliimpi nyt siis vielä? 27 on suurin piirtein tämä. Heavy, okei. Ja sanotaanko, että se 27 on sulle halpa hinta, että mä saatan sen jollekin kolmella yhdellekin myö, että... Niin, no tässä kun vanhoja tuttuja kuitenkin olla. Kyllä. 27, onko sulla sellaista nyt mukana, minkä sä voit mulle antaa? Joo, voin mä tuon omani tosta tietysti antaa sulle, että... Okei, 27. Sillä tulee yksi lippalina vissiin vai mukaan? Vai? No mulla on tässä semmosen satakunta kutia mukana, niin... 27, niin pyssy ja satakutia mulle. Olisiko siinä? Kyllä. Tähän kaupat. Voihan me käydään tossa vaatekaupan tossa kulmalla heittämässä. Niin. Joo, okei. Pystyt no tässä on oikein hyvä jätekatos, niin voidaan tässä tehdä sen. Joo, pystyt varmaan heittämään mut takaisin autolle, niin mä katson heittää sen pyssykään sitä talteen. Joo, kyllä. Kiitos. Eli hetki pieni, niin mä pistän ton mobiilipäin laulaan. Joo. Pankki, Anna. No niin, no siinä saat vielä ylimääräisen ammuspurkin, niin nullas pärjäät aika pitkään. Okei. Mobile bay, jees. No niin, sepä piippas sinne. No niin. Hei, kiitoksia sulle. Ei mitään, ja varovasti sen kanssa sitten. Joo, että... tottakaa. Mut joo, sori vielä tosiaan sit kaahaluista. Jos millään pystyt, niin sanon jätkille vähän kanssa, että on pahoillaan, niin ettei nyt tuu vittu ampumaan kuin mikään liikennevaloihin. Joo, ei. Me pysäytetään jututetta ja jaetaan näitä kirjallisia varoituksia. Okei. Alright. Mut ei siinä, niin tota... No niin. Mennäänkö sinne autolle? Juu, mennään vaan. Ehes. Vastinase. Ai että. Mua olisi vielä rahaa huumeisiin ja... Että semmoista. Joo, pitää koittaa vähän sitten jossakin kohtaa vähän reenailla ton laitteen kanssa. Joo, toi on julma peli, kun sinne vielä toi punapiste tähtää, niin se on oikein kätevä. Ja sitten kun sitä tähtäyshommaa teet, niin siinä kannattaa sitä rullaa vähän pyöritellä sitten mielessään, niin joo. Saapi sitten. Alright. Onks toi kysytäänkö näitä rintakehään monta osumaa vaatii, että on henki pois? No kyllä se oikeastaan se double tapille lähtee, että... Double, okei. Okay. Alright. Noniin, mutta ei kuule tosissaan kuin työ iloisen kanssa ja... Sen sellaista, alright. Noniin. Ei mitään, olkaa iisisti ja nähdään. Noniin, ajellaan varovasti sitten. Ajellaan, tottakai. Noniin, mahtava homma. Jees, moro! Ai mulla oli auto käynnis koko ajan. Onks mä rengas tyhjä? Puhkos noin kyrvät vittu mun renkaa. Voi vittu mun perserei. Huhhuh. Talleta. Raskas pistooli. Mun täytyy nyt tuolla varmaan sitten kai käydä. Vai vitutko? Mä en jaksa semmonen vitun paskareikiin just nyt törmätä, niin mennään itseasiassa tonne. Mikähän rengas näistä mulla on puhki? On se tää takarengas, se on tää takarengas vissiin. Joo. Molemmat renkaat. Oi vittu! Siellähän se istuu autossa, kun et hättäilis. Moro! Morjesta.
No morjesta. Varmaan suurin ongelma tällä hetkellä, että oikean puolen renkaat on puhki. Kuka nyt saatana niin on mennyt tekemään? No, jaa. En osaa sanoa, auton otin parkista, niin kappas kumma. Tai siis lähdin ajaa vielä mieltä, kun se on kauhean satana lutkutus kuuluu. Ja... No siihen näistä posa teki tuohon hotellin pihaan. Tai motelli. No joo. Kuule se tunkki Koivisto. Joo, minä otan. Joo. Mitäs muuta vikkaa? No on siinä lasi paskana ja perä on paskana ja... Jos haluatte vetää koko helahoidon, niin kyllä mä maksaa jo siitäkin. Mikäli, tai se mikä pystytte tässä tekemään. Mitä oli? Ja se mikä pystytte tässä tekemään, niin tehkää voitavanne. Kun vaan eteenpäin pääsee, niin se riittää ainakin alun perin, mutta on tossa tota... Vähän lasia rikki ja valoja ja... Oosapa on sulle niin tunkkahan ilmaisen joutessa, mutta on ne renkkat tosta. Joo. Ootsä tota johonkin puuhun ajanut, kun täällä on havusiakin sisällä? Mä en tiedä, no mä tuon... No siis mä oon tuolla vuoristolla tai tuolla noin vähän... Vedellä, mutta on kyllä varmaan ollut sieltä sitten vähän niinku pidemmän aikaa, että... Vähän tosta rikkoontuneesta ikkunasta, niin kyllähän ne siitä tota... Sisälle pääsee. No joo. Tuo ensimmäinen tuohon taakse. No, noin havuset on kyllä tommonen vähän erikoinen ilmiö näköjään. Ui helvetti. Itseäppä pidät auton omassa kunnossa. Kyllä, kyllä. Mut se on hyvä, että se tuoksuu vähän mehtälle, niin eihän se niin paskalle toi auto. Ei. Joo, ei mitään tuossa niin hoja homma, kun... Mikä homma? Vaihda sinä se takarengas. Joo, kato tässä, kun sä teet hommi. Saatan laiskuri paskiainen. Justi sä toin sille tunkin. Ja rengas rauha. Renkkakivillä. No helvetti. No onko ollut kiireinen päivä? Just tuli vuoro, en tiiä. Ah, okei. Okay. Joo, vaikea sanoa. No joo, juu juu. Haluatko sä tota noin pitää nää vanhat renkaat kuule? En minä niillä mitään. No niin. Tietenkin. Ei mitään nokkaa mäkeä vaan. Joo, ne menee meille kyllä hyvään talta. Kyllä, kyllä. Siitä saatte pajan takapihalle sitten tota penkin päälliset niistä. Kasin olleen. Haavan, onks sä moro vaan? Että semmoista. Ai vittu, mulla on puranakin vielä, ha? Oh, sori. Joo, ei mitään, emme mekaanikat kyllä mitään naisia olla. No epäilemäti, joo. Joo, mä käyn nollaan vielä näin mikä koodit, kun näköjään huutaa. Ja... Joo, oora. Mä oon vielä allaan. Okei. Okay. Pitää käydä muuten vaihtaa vaatteekin saatan. Oho! Jumalauta, hyvin kulkee. No joo, mä pesin sen tosta vielä kuule kaupan päälle. Ai perkele, kyllä. Paljon maksaa ekstra, jos pesit bikinit päällä? No tota, mä en kyllä semmosia käytä, että... Sanotaan nyt, jos 50 tonnia maksat, niin voin ehkä kokeilla. Vittu sitten. Minun pitää miettiä ensi kertaa varten. Ei vaan vitsi, älä suut. No kannattaa jo. Siinä on sulle kyllä 500. Ei no. Muuta päivän jatkaa. Joo, sitä samaa. Kiitoksia. Samoin. Tussen ei muuta kuin bikini päälle. Sulle ne sopis paremmin kuin tommonen neiti. Mulla on poraatikin maa. Jos mun käydä ottaa pari tatueeraukset, mitä ootte mieltä? Tekis mieli ottaa pari tatuointia lisää. Joo vaan kun se yks äijä justiinsä kieltämään se pistolinkin ostin, niin rupee pyytelee jotain vitu ajokorttia tällaista. Vittu, mä otan tuo. Sen pitäisikö tota
kaulaa vielä kattoo joku. Oliko täällä kaulatatuointi? Tässä ei ollu. Mitä tässä lukee? Lock and load. Ilmoitetaan semmonen vielä. No, ajellaan sinne pankkia kohti ja lähdetään siitä sitten suunnittelemaan. Morjesta. Moro. Ette ole sattumaisin potkinut noita autoja. Vastahan mä tulin Keskimaalta tähän aina, en oo kyllä sattumaisin. Joo joo joo, ei sit mitään. Sitten ei mitään. Okay. Sanon näkönen heppu vaan potki mun autoja. Okei. Helvetin perkele. Mitä muuta mennä kattoo, onks noin prätkää, jotka tuo muuten paikalla paita vai? Joo, se kyllä toi Lostin baari on mukavempi. Siinä on enemmän vähän sitä tilaa ja semmonen vähän selkeämpi. Jaha, asiakas. No voi helvettilää. Pitääpäs kysyä. Terppa. Ei se mitään, niin näkyyläinen. Terve, terve. Joo, näkyy. Jees. Jees, morjesta, mitäs sais olla? Moro, moro. Hei, mä tulin vähän kyselään tän prätkän tosta virityshommista, kun No sä voit ajassa tähän enääkin, eikä sen väliin. Juu. Et totta, no, teikäläinen on alan ammattilainen, niin esimerkiksi kiinnostaa vaan ihan tietää, että jos tähän prätkään laittaa turbon, miten se näkyy, onko se kannattava ylipäätänsäkään? Kyllä se tuo lisää kiihtyvyyttä ja tuota niinku vääntö. Okei. Okay. Onko se niinku mistään sitten pois, jos turbon kytkee, niin vaikuttaako se mihinkään muuhun negatiivisesti? Ei mun mielestä. Okei. Okay. Joissain pyörissä saattaa olla pieniä eroja, mutta mun mielestä se on aina vaan positiivinen tuo turbo, että se tuo lisää vääntöä ja kiihtyvyyttä. Tähän pyörään se olisi tommonen 14 tonnia. Okei. Vaikuttaako se top speediin millä tapaa? Ei vissi. Ei varmaankaan, että se on enemmän siihen kiihtyvyyteen ja vääntöön vähän niinku vaikuttaa. Okei. Voi se tietty joku ripauksia antaa, mutta ne on niin marginaalisia, että se on yleensä tuo vaihelaatikko, mikä vaikuttaa eniten siihen huippunopeuteen. No, sä oot siihen sen vaihtanutkin jo joskus. Joo. Että se on kuosissa. Okei, no mitäs toi tehokkain kone, mitä se maksaa ja miten se näkyy? Tuoiko se millään tapaa kiihtyvyyttä? No varmaan top speedia se tuo lisää, mutta Onks mitään? Vittu joku soittaa. Joo, ei mitään, vastaa rauhassa. Halo? Turbo 14 tonne. Mulla on pajalla asiakas. Onks joku hätäinen? Okei, selvä. Tuos vaan ampua ton tohon noin. Joo, siellä voi perkille jotain rupattelua. Höpönlöpö. Eli tuo se niin. Moottori. Tässä on siis toiseksi kireen moottori ja sitä saisi kaksi pykälää laitettu vielä kireemmäksi, niin toi kaikkein paras tehokkain olisi 42 tonnia suunnilleen. Okei, mitäs se tuo lisää? No eiköhän se tuo lisää voimaa ja kiihtyvyyttä. Mä en huippunopeudesta uskalla lupaa mitään. Okei. Ja turbo oli 14. Joo, niin se taisi. No, pistääks sä mulle turpon siihen? Totta, helvetissä me ruukataan sulle turpo. Noniin, no sit rupee oleenkin jo. Joo, mä luulen, että tuo turpo voi olla tässä välissä tosi hyvä vaihtoehto, niin sä pääset tähän käsiksi tuohon ajo-ominaisuuksiin. Veikkaan, että se vaikuttaa aika paljon. Joo, voisin kuvitella kans. Ja jos siinä on jotain vikaa, niin voi tulla valittaa, niin sit tutkitaan, että missä on vika. Okei, oroi. Kyllä vielä semmonen pieni takuu on. Perävalotakuu vai mikä se on? Niin, takavalotakuu. Sit kun lähtee pihasta, niin se meni. No melkeinpä joo. No perkele. Tei sen. Joo, no kyllä totta kai hyville asiakkaille, niin totta kai me hoidetaan kuntoon ja sitten tutkitaan, että missä on vika. Okei, alright, joo. Pitää mennä saman tien testailemaan sitten, että kuinka hyvin toi potkii. Joo, tosta tuo 14 tonnin tiketti. Yes. Saadaan se tuon kirjanpito. No ei, katsotaan, Smobile Pay, yes, pitäis olla Inässä. Juu, veri meni ja tuu toistikin.
Totta kai mä tuun. Ei mitään, niin mä lähden kävelyttää leidiä, niin mä tuun sitten jutulle, jos on asiaa, niin mä tuun jututtaa. Joo, toivotaan, että se toimii. Täytyy sitten tutkia, että tarviiko sitä jotenkin tiivistää tai jotain. No niin, okei, okay, alright. Kiristää. Yes. Oh, right. Ei mitään, mä kiitoksia testa teille. Mä lähden. Yes, moro. Yes, näkylän, moro. Kylän tää kiihtyy. Mutta niin, mietitään nyt uudestaan tää skene. Kyllä tää on turpotettu. Kiihtyy ihan vitun nätisti. Oi vitun lösä. Hakee mut saatana pelle. Missä sä oot vitun fatso? Niin, missä haloo, sä, miksi sä löit mulle luurin korva? Mä oon tässä... Kun sä kuulostat homolta. Aa. Täppä niin, mulle, tässä... mulle tekstarin kepsi, niin mä ajan sinne. No mä oon sinne, missä sä tankat niissä sun auto sinne vitun huoltoasemalla. No mä tuun siihen. No niin, moro. Suoraan polveen toi rengas. Ai vittu, sä et osais nostaa prätkän kyytiä. No mitä vittua, tuu itee, mitä helvettiä? No niin, kerro mulle, menny siihen ratiin. Vittu menee. Piti pistää opastusta. Vittu sä oot vammanen. Toivottavasti saat sakot. Tässähän saa moottorit ja tässä saa ajaa lopulta. Juu, mut siis tarkoitan niinku tuolla lähellä tallia sitten. Mä keulin silleen, että sun selkä raapii tota asfalttia. Ajan sitä välillä jotenkin autoja lähestä sillä, että mä voin tehdä piaruään, että kuulee. 130 saa ajaa vittu kaasua. Se menee. No mä en vittu, saako edellisikin saavat vielä maksamatta? Eikö sä vaan temppuile vitun homo? Ai niin, keulia ei saa. Vittu, tää on, vittu, että on paskat, sä en mitään hauskaa ei saa tehdä. Ei saa myydä huumeita ja... Kaikki laiton on kielletty. Täällä mun mielestä insesmi on sallittu. Kaikki hauska on laitonta. Ja laittomuudet on kielletty. Niin, paitsi ne suihkuvalokuvat. Muistatko sen kuvan vielä? Muistan. Vittu, te ootte ollut kyllä joskus sairaita koko porukka. Hyvin. Pystyy peseen veljensä munaa vittu suihkussa. Paljalla kädellä vielä. Hyi, vittu sä oot sairas. No niin. Mitenköhän päin se menikään? Kuka pesi kenen munaa? No mähän sen kuvan otin ja siinä oli sä, no joo. Mene nyt vittuun sitä pyörän päältä. Ja sitten. No niin, mustalainen. No niin, mustalainen. Tää pitää tankata taas, vittu. On se vittu jännä, kun käyt kaupungissa pojessa ja vittu sulla on auto tallissa, niin joku käy vittu imeen letkulla bensakkin, saatana. Kyllä keuli. Ei tää keuli, kun tässä on tota... Tuo niin vittu lihava, tää keuli sitten tota niinku kylien kautta ympäri. Kark! Aha. Pämpä. No. Tääs vähän isääs. Nyt sun pitäis olla sillä, että Voidaanko pistää tuosta hitmiksi soimaan? No pistä hitmiksi tän kerran. Jos siellä tulis vaikka Vamos a la playa. No laita hitmiksi! No mä pistän, mutta ei tätä vittu mitään soi. Nyt soi. Ja mä en kuule mitään. Sulla on flakut airpodsit korvissa. Arvaa mitä, pämpä. No. Mä pystyn sen maksamaan mun laskukki. Niin mäkin. Mut ei mitään järkeä maksaa vielä. Ei niin. Tulee kohta lisää. Jep. Ei vittu, onnistaanko me tekemään tää autokeikko? Niin, mut miten me nyt sitten tehdään? Jutellaan puhelimessa taas koko se ajomatka. Joo. Ja sitten sun pitää olla vaan autolla paikalla sitten, kun tota... No, kun mä droppaan sen auton. Mä en tiedä, mitä sä siihen ikinä sitten pääsekään. Kerrot vaan mulle tota noin... Mä oon tarkkaan, että missä se on.
No, koita siinä vitun sähälyksessä kertoa. Mä käyn tallettaa rahakomanis purku. Mä oon eka automaatilla, saat vika vitun homo. Tuleeks se sieltä? Vittu se nyt vaan kilaa. Mä tallentan tän 300 mitä mulla on. Et saa kiinni enää. Jos me kustaan tää keikkaa, niin... Se on sun vika. Mä sanon, että... Sitten sit on kyllä vararikko. Jep. Mut joo, mulla on pakko kyllä sanoa, että tää ei ainakaan kuse niin paljon huonosti kuin se sun ajama keikka. Vittu sä olit silloin niin ihan vitun paskaa. Mä ostan sulle parhaimman, henkivakuutuksen, mitä rahalla saa. Ja sitten mä tapaan sut ja lähiomaisena mä saan rahat. Sä oot adoptoitu, vitun Mowgli. Mitä sit sä oot kirjoittanut testamenttiin mulle kaiken? En varmaan oo. Mun kaikki rahat menee tolle Leif Hakalalle. Aha. Muistaaks sä sen äijä? Materiaalitekniikan opettaja. Jaa, niin se. Se sivunimi Hakala. Juu, silmäpuolit säk. Ja nyt me saadaan Saku tietenkin tällä pitkällä suoralaviin. Hyi vittu, me jäädään kiinni päämpä. Miltä se tuntuu sun mielestä vitulleisa? Vittu sanoo! Sanoo! Et sit ilmi anna mua. Juu, vähän niinku sä ilmi annot mut viimeksi. Mitä mä voin ilmi antaa sitä, sä jät ihan ite kiinni. Joo, mut sä nyt puhuit paskaa, että mä olin yllyttänyt sut siihen. Mitä semmosia on? Joo, eipä vissi. Ei mut ihan niinku tosissaan, et voiko nuo poliisikin tavallaan koittaa puhua paskaa niinku toisesta, tiedätkö, että... Siis tiedät sä, yritetään niinku kalastella vähän niinku faktoja. Niin. Oi vittu, onks sä valmis? En. Ei siinä. Eihän sulla sitä asetta mukana. Menopi. Ei sulla asetta mukana tai mitään. Kongen kiitoksia followin. Mun mielestä sä oot followannut aikaisemminkin. Ei mulla mitään tuo missä. Et tota, meidän täytyy olla puhelimessa sitten. Hyppäs sä jo sinne autoon ja turvavyö kiinni. Sit vaan selität tarkasti, että... Tähän sovitaan vähän sääntöä. Ensinnäkin sanot mulle heti, että onks se niinku... Onks se ihan pohjoisessa, idässä vai lännessä. Siis tehän näin, elikkä niinku... Säännöt on kaupunki, keskimaa ja pohjoinen. Ne on kolme aluetta. Sitten jos se on vasemmassa reunassa, niin se on vasemmassa reunassa. Jos se on oikeassa reunassa, niin se on kartan oikeassa reunassa. Sitten pitää vaan katsoa, että mitä siinä on lähellä. Tiedätkö, mitä mä meinaan? Joo, siis mä katselin tuossa vähän karttaa, niin... Eli jos on esimerkiksi keskimaa on oikeassa reunassa, niin sit sä sanot keskimaa oikea reuna tai... Jotain sellaista, niin. Niin, tai jotain tollasta. En mä tiedä, hyppää sä nyt sinne autoon ja... Joo, mä menen tohon kaupungin pohjoisosaan, niin mä oon siellä sitten valmiina kaasuttelemaan. Siis niin, että mä lähden tästä niinku nyt yksin. Sä lähden tästä nyt yksin. Mä menen kaupungin pohjoisosaan valmiiksi ihan johonkin nopean tien varteen. Joo. Ja sitten sä mahdollisimman nopeasti kerrot mulle, että mihin suuntaan mä lähden sitä painaa. Okay. Pitää katsoa olla kuitenkin ennen sua siellä valmiina hollilla. Okei. Okay. Koska ei sulla aikaa mua odotella. Näin olekaan. No, aja saa johonkin sinne kaupungin pohjoispäähän ja soita mulle, kun oot perillä, niin mä käyn tuossa kontin takana kusella. Ei vittu, tää ei tuu. Kyttiä vaan. Halo. No niin, halo. Mä oon nyt tässä tehdään, mistä nämä martat liittyy sinne moottoritielle. Suunnilleen. No kun sä ajat martta runiin, niin tässä on moottoritien tässä. Okei. Mä voisin tähän jäädä parkkiin. Mä muistan nyt, kun sä otat sen auto, jos on joku ihan vitun paska-auto, niin dumppaa saman tien. Lähet vaan saman tien vittu. Siis mitä sä meinaat? Siis tarkoitaanko, että mä vaan lähden johonkin piiloon? Lähet piiloon, jätät sen auton siihen ja... Meet vaan johonkin piiloon sitten, jos sieltä tulee joku paska-auto. Okei. Okay. Voinkohan mä jäädä tänne vitun rakennuksen katolle? Eikä näet vittu tällä miehityksellä ole kopteri käytössä. Ei voi vittu. Ei vitus. No mitä se onkin paska-auto? Onko se sitten väliä? Nohan siinä on väliä, ettehän saa vittu pääse niitä pakoon.
Jos on joku, siis mä en nyt tarkoita, että se on joku vitun paska-auto. Niin joku vitun lavetti. Niin. Miten toi dumppaaminen sitten niinku ns toimii? Mä lähet vaan autosta vittuun ja juokset ja menee. Okei. Menet johonkin piilo. Okei. Mä saan tässä kohta, mä en pääse tikapuista alas. Okei. Nyt mä pääsen, noni. Okei, okay, noni, ei sit tarvii lopetella. Mut niin, mihinkään vittu mä sitten mä en piilo. Ei tällä hei. Varma? Oi vittu, mä ajan auton alla. Oho. Sä joudut tota noin varmaan hetkeksi aikaa lopettaa, että sä voit kattella sitä karttaa sitten. Juu, niin joutuu jo tottakai. Ja mä katon vaan, että mihin vittu mä täällä menen piiloon. Joo. Ellei kiipeä tonne vitun tänne nostokurkeen. Pystyn no ennen sulla on aikaa siinä kuitenkin, ennen sekunnissa siellä. Joo, mutta mä kiipeen tonne vitun nostokurkeen sitten. Niin. No. Mikäs se on kyttätilanne ihan ok? No, oot sä nyt siellä kauheen kuuma tossa päällä. Vittu, että kädet tärisee. Tavarat pitää siirtää vähän paremmin. Katot vaan sinä heti silleen sitä karttaa ja osaat selittää mulle mahdollisimman tarkasti, missä mennään. Joo, mä yritän soittaa sulle sitten. Joo. No niin, mä... Pystyykö sä lähettää mulle viestillä mitään koordinaatteja eri paikkaa muuta kuin sen sun oman sijainni? Ei. Niin. Ok. No niin, mä kokeilen nyt, lähteekö sitä. Joo. No niin, moi. Moi. Ja sitkö lähtee? Joo. Niin tässä nyt kävi sillä, että mun pitää noutaa se auto 300 sekunnin päästä. Mulle ei ilmestynyt mitään autoa tähän. Mitä vittua? Sinulla on 260 sekuntia aikaa noutaa auto. Ai joo. Jep. Pitäis mun tulla hakeen sut? No en mä tiedä, 260. Onko siellä mitään autoa? Pöllinyt auto siitä satamasta ja ajas sinne. Onko se kaukana? Ei kai. On vai ei? No ei vissi, en mä ajate, kai mä tohon kerkeä. En mä oo varma. En mä tiedä vaan tuleeko se vitu kytät nyt tänne jo. Niin. Tulisiko niille vasta ilmoitus, kun sä oot siinä autossa? Hiljaa. En mä tiedä, ne saattaa olla täällä. Joo, mä menen piiloon tää kusi. Aha. No mene nyt saatan, ethan sä vielä mitään väärää tehnyt. Mene nyt katso edes mikä auto siellä on. Vitulla kun mä menen kattoo, ei täällä ole autoa millä mä pääsen. Mulla on 200 sekkaa aikaa, niin en mä kerkee sinne enää. En vitullakaan, millä vitulla mä sinne kerkeen? Että sehän on vittu 3 minuuttia vielä, vähän ylittä. No. Voi jumalauta. No, katsotaan. Sulla on mennyt minuuttia, kun sä oot vaan sanonut sieltä. No niin, tossa tulee auto vastaan. Mä lähden ajan sinne, katsotaan kohta. No. No niin, vittu auto tänne. Halo. Mulla on 1,5 kilsaa nyt matkaa sinne. Oho. Paljon sulla vielä aikaa? 170 sekkaa. No niin, ei oo paha. Mitä vaan kattoo tota, että... Niin vittu, kun tätä ei voi puhelimessa nyt sanoa. Tota tarkkaa osoitetta. Se on niinku, se on täällä... Se on tässä kaupungissa, se on kilometrin päässä. Mä oon nyt 500 metriä, niin mä oon siinä. Missähän vitussa se nyt on? No tossa saa hallin pihassa. 140 sekkaa vielä, mitä työtä tossa ympäri. Et vaan ihan kasuaalisesti katsoa millainen auto siellä on. No. Se on tossa tallissa oikealla, pitää katsoa minkä näköinen se on. No niin, ulos nyt. Tuu nyt vittuun sieltä autosta, satanan pedofiili. Paljon sulla vielä aikaa? 120. No niin, 2 minuuttia aikaa. No vittu nousen nyt. Se on tuollainen samanlainen tyyli, mikä sulla oli, tuollainen vitun kisakire. No niin, sitten vaan kaasua, niin saatana. No mä nappaan sen nyt. Joo, kato, älä lopeta puhelua, pystytkö sä kattoon sitä sijaintia? En. No tää auto on nyt noorttu, mutta mulla ei tullut sijaintia vielä mihinkään. Hetki pieni. Mikä mun pitää ajaa?
Halo? Halo, se on siellä keskimaassa, siellä lähellä vettä. Siellä se vitun lammikko, siellä ne vitun kalastuspaikat, missä näkyy ne koukut tai nää, niin se on siellä. Okei, joo. Elikkä se on niinku se veden pohjo. Eli järven niinku pohjoispuolella. Juu, juu. Noniin, mä lähden. Onks siinä taloja tai mitä? En mä sen paremmin katsonut. Siinä joo, missä no on mä... ne vitun koukut, niin... Juu. Siinä. No ollaan uudessa sen aika. Joo. Oot, mä pistän itselläni kepsin nopeasti. Juu. Noniin, nyt rupee jo sireeni kuuluu. Joo, sieltä ne tulee. Mä kolaroin. Vittu! Would you mind moving? Voit laskea käve. Pööri rauhassa. Tuoppa taas sivuun pääs. Voitko sä ottaa mun puhelimen vittuun, tää soi koko ajan? Joo. Vittu! Voin ottaa sun tosen puhelimen pois. Kiitos. No niin. Ei jumala. Tuota, harjoittelija, sulle tässä heti homma. No niin. Vastaanko tuota, hoitako harjoittelija tilanteen? Kyllä mä harjoittelen kaperiat. Mä oon kiltisti. No niin. Siitä vaan sitten hommia. No niin, oliko oma auto? Tää? Oliko oma auto? Ei. Jos olisi ollut oma auto, niin ette ole saanut ilmoitustakaan. Niinhän se on. Näinhän se menee. Pistä totta kypärän pois päästä. Tosta suhteen. Joo. No. Vittu! No niin. On sulla henkkareita missään. On ne varmaan tota... En mä tiedä, jääkö se tonne mun autoon, mikä tossa on nyt mäsänä. Varmaan jää ehkä sinne hanskalokeroon tai jotain. Missä? Tai penkillä. Jaha. Kurkkaa, jos näkyy. Saatteko tätä puhelimen multa nyt vittuun, kun tää paska pärisee koko? Joo, on jo taas. Kiitos. Kato, tuut on näköinen kaveri. Niin joo. Koskaan nähty aikaisemmin. Kes rivi? No, eikö sieltä henkkareista löydy? Otitko sä sen puhelimen vittu, mä tuun huulussa. Otin, se soi hetki. Ei jumalautaa. Pahoittelut tosta kolarista, vähän pitkään. Joo, juu, ei mitään. Vittu mä tuun hulluks. Vittu mä juoksen kohta auton alla. Ehkä mä. Se loppuu kohta. Joo. Vittu! Tuu hulluks, mä en kuule mitään. Siellä ne oli. Mikä se riku? Kuokka riku. Kuokka, eiks mä just pysäyttänyt sut hetkesi? Mä en kuule! Siinä saa aika taas ton puhelin, vaikka se ei oo puhelin. Sun katses vaeltello vartalossa. Toivisko se tuolla jos kokeilisi? Kun polte pakottaa lantiossain. Ei jumalauta, vittu mä tuun hulluks! Katsoppa tuonne yläkulmaan. Mitä? Kato tuonne yläkulmaan. Yläkulma tuonne. Mä kato. Viihytteen sua viihytteen. Tehä sitä milloin vaan. Kun sinun painaa mun tunne sitten sun. Sinne mä kattelen. Syylissäs mä kaiken sua. Auttoko se mitään? Ei vittu auta. No oota, aukastaa sitä rauhat hetkeksi. Sit saa vähän puhelimeen. Seppä lahe huen sisimmässä. Joo. No niin, nyt. Ei, ei jumalauta. Oota, me aloittaa sitä puhelimeen. Vittu, ampukaa mut saatana, mä en jaksa enää vittua mitään. Enää. Me ei vittu ampua. Tuossa, laita sen kaverille vielä, haista paskapanna helvetin. Läkä soita. Ei saa tehdä. No vittu, mä pystyis vastaan enää. Laita sille viesti, että älä soit. Hetki. Ah.
Halo? No mitä sä vitun pedofiili soittelet saatana koko ajan? Mä oon soittanut sulle pitkään aikaa. Vittu heti kun sain puhelimeen takaisin, niin vittu jäpäsiä soittele. Et vittu soittele. En mä oon soittanut sulle vittu pitkään aikaa. Mä oon ajellut tälle, mä dumppaan tää sun auton järveen. Vitus. Mä pitää päästä todistusaineistosta eroon. Jumalauta. Vittu sitä, että... Ei vaan. Hyvää vankilamatkaa. Ei mitään, nää poliisit kuulemma päästä mut varoituksena, tuuks sä hakeen kohta? Ei, se oli vitsi. Ei kun, ei tullaan tähän näin. Mä oon tässä, missä on paljon taloja ja lyhtypylväitä. Joo. Okei, okay, mä tuun hakeen. Annet sen vittun puhelimen nyt sit vittu olla. Tämä en mä oon soittanut sulle vittu pitkään aikaa, vittu no niin, vammainen. Puhelu poikki. Noni, mun täytyy lopettaa, kun ne tietää, että sä oot pedofile. Noni, moro. Noni, ottakaa nyt äkkiä vittuu sen puhelin sitten. Äkkiä nyt, please, tehkää se nopeasti. Ottakaa pois. Äkkiä. Yes. Yes. No niin. Yes. No niin. Harjoittelija hoja loppuu homma. Onks täällä jotain röökiä? Sori, mä oon vittu, mä oon ihan vitun sekas tosta vitun puhelimesta. Eikös. Ei oo röökiä. Ei vittu. Vitun puhelin. Niin oliks meillä vielä? Pistelit käsiä vielä ylös vähän sekkaan. Mhm. Niin mitä crossia sä oot nähnyt tän jo ennen? Joo, mut se oli vanha keikka ja... Niin. Siitä selvis puhumalla tällä kertaa ei. Eikö sitten käynyt ellettä, kun me seurattiin sinua vähän kopterilla? Mitä? Eikö sitten käynyt ellettä, kun me seurattiin sinua vähän kopterilla? En siinä mielessä, koska teillä on mitään syytä seurata mua kopterilla. Joo joo. Vai ei, oliko? Lähetään viemään. Ei. No niin. Ottakaa tätä kyytiin sen niitä. Juu, niin otetaan. Hoitakaa te hoitaa hommaa siellä. Mihin mä nyt menen? Tänne jälkimmäiselle autolle. Partioauto. Yes. Vittu. Aukase kuskasi sille nuo takaovetit, pääsee istuun sinne. Poi istu. Poika istu. Onko tuo auto laitettu lukka? Ei kai, en mä laittanut. Hei, tönäkkää se onkin saatana suohon. Ei jaksa, se menee urheilun puolelle. Mm. Ei, väärä ovi. Mä ajattelin, että niin. Saata etupenkille pääs. Et sä pääse. Voi, hetki pieni. Joo, siellä oli sulle. No niin. Mä laitan tulee tosta tuon turvavyö paikalle. Ja tänne laittelee vöitäkin. Tauviakin. Noniin, sitkö lähdetään mennään? Tuonne. Joo, vankilalle. Okei. Vittu! Toi feilas ihan vitusti toi autola jo. Perkele! Putkasitko sä muuten mitään nopeuksia tullut? En mä hirveästi kerännyt tossa kohtaa enää posottaa, kun tuli auto vastaan. Mä olisin kuollut, jos, mä olisin, jos en olisi lyönyt jarruja kiinni. Joo, no eipä siellä kollegassa. Kollega saanut ees sulle mitään tutkan lukemia, niin unohdetaan se sitten. Mhm, alright. No! Joo, ei. Ah, okei. Okay. En mä tajunnut kepettä. En mä tajunnut sitä. En mä tajunnut yhtään, että ne koitti huutaa mitään ohjeita. No siis mä luulen, että ne pystyy niinku konsolella tekemään jotain temppuja mulle. Niin mistä vitusta mä sen voin tietää? Mä oletin näin, että mun pitää katsoa johonkin piiloon ja sitten ne siellä mun selän takana tyyliin naputtelee jotain vitun koodinpätkää ja sitten ottaa puhelimia vekeä tai jotain. En mä sitä voinut tietää. Joo, joo. Tää on vähän kylmä täällä autosta, vähän vetää läpi tosta. Mistä? Niinku tää mun ikkuna on rikki ja toi takalasi tossa. Joo, kyllä sä siitä vankilalle asti pärjät. Pärjään. Onks täällä muuten takakontissa vilttiä ja kaakao? Oikeesti vähän kylmä. Ei oo. Mitä helvettiä? Mä oon aina luullut, että poliisilla on vilttiä ja kaakao, jos on rikospaikalla naisia tai lapsia. Ei kun ne on ne lanssikuskit, jotka ne viltit ja kaakauttuvat. Mitähän mä oon sitä oikein kattellut? Onks sä kattellut sellaisia erinäisiä pizza-kotikuljetuselokuvia tai jotain vastaavia? No siis siinä se on, aina sinulle tulee se niinku tuotanto Brassers ylpeänä esittää. Niin jotain sellaisia. Joo. Sit se taksijuttu on kans aika tosi jees. Mut se on aika hassu aina kun se taksikuski on se plurrattu pää. Vaikka sä ois tehnyt mitään pahaa. Mutta olisiko se katsoa tällaista niinku silminnäkijä suojelemiseksi? No se voi olla joo. Tentiä aika hassu.
Ootteks te niitä kattonut? Joo, oottehän te nyt kattonut. Siis ei mitäänhän me ei myönnetä. Ei. Mut välillä se varmaan niinku poliisinkin konttorilla on näitä yksinäisiä iltoja. Tai sitten tällä partioautossa. Se voi olla. Tää on ihan varmaa. Joka ammatissa on toi juttu. Aina tulee välillä tylsää. Oi helvetiläinen. Älä muuta sano. Vittu toi feilas ihan vitusti toi autokeikko. Ei saatana. Mikä sä se kaveri sukkasit muuten? Joo niin siis se mopo jätkä. Mm. En minä tiiä. Kai se lähti hoitaa omien bisneksiin. Noniin. En oo sen jälkeen nähnyt kun lähdettiin mopoilla ajella. Eikö vitut me sitä enää mopoita kun oli siellä varikolla. Lähdettiin autolla ajella. Joo. Älä vaan Jaakko. En tiiä missä kyseen pallinaama. Ei oo kuitenkaan sama pedofiili. Aukas sille ovi, se on vasemmalla puolella. Mikä vitu pedofiili, häh? Sulla äsken soitti. Se on oikea ovi. Väärä ovi. Otaks sieltä turvavyön väke? Joo, otan tästä pois. No. Thanks. Ei, toi oli ihan eri tyyppi. Mä ajattelin, kun se on, mä koitin soittaa sillä aikaisemmin päivällä. Tuolle siis eri jäppikselle, niin nyt se on sitten koittanut soittaa takaisin. Noni. Nois. Sisälle siis. Sisälle siis. Tota kuulee usein. Mitä? Mitä? Ei, tää on naurun asia. Tota. Voitteks ottaa nyt nää raudet on vittu? Mä rupeen vähän hiertää. Mä oon tosi kiltis, jos otatte, please. Oikeesti. Vittu, kun ei veri kierrää. F6-lovakkeen kautta, niin kato siihen herran nuo tiedot. Ja sitten se syntymäaika. Ja kato, missä muodossa se on kirjoitettu. Ja sitten se rikosrekisteri täyttö, niin se tarvii kirjoittaa tasan tarkkaan samassa muodossa. Voiko sieltä rautaa nyt please höllätä? Mä en vittu lähde mihinkään. Saatko ampua mut on pihaan. Ihan kohta. Mä en tunne mun käsiä, saatana. Joo, ja sitten me voit mennä tekee sen rikosrekisteriin siitä. Se, täältä löytyy... Pitäisikö mun kustaa housu? Joo, teekö suoraan heti? Tee suoraan heti. Ois vähän kusihätäkin. No tänne et kuse, saatana. No tossa on toi puska, hei come on, vittää nyt housuuta voi kusta helvetti. Igori repii sulta kassit irti, jos se jakuset siihen. No mitä helvettiä? Katotaan nyt, ettei sulla ole mitään. Tää on Igorin tontti, saatana. Kuka vittu on Igori? Onko se joku venäläinen? Oh, se on semmonen siperialainen, reilu 2 metriä, erittäin karvanen setä. Älä tiputa saippua, se on vanginvartija. Kuulostaa ihan mun enolta. Eno. Mä en ois ihan halunnut kuulla tota. Mä sanoin, että se voi olla. Saanko mä nyt vähän jalotella, Jouko? No jalottele siinä. Saanko mä jalotella tuon oven ulkopuolella? Et. No mitä vittua? Mä haluun röökiä. Olisit ostanut niitä aikaisemmin. No vittu kun ei kerenny. Tää siis tuli vedettyä kaikki jo. Kuumotuspäissä. Mm-hmm. Ei sulla ole yhtään tupakkia. Yhtä. Onko sulla sytkäri? Oo. No perkele. Siitä. Thanks. Sen saa puuttaa tässä. Oi, oh, yeah. That's the stuff. Mä pistän paremmaksi. Ai, perkele. Huhhuh, aika fressi on kyllä tää kuumintti. Mä en nyt säkin tänne kaveriksi, ettei nyt rupee törittöileen tai mua ruveta syyttää mistään murhasta ja... Kyllä sä tiedät. Oee. Mistä olisi sigareita? Niitä myydään baareissa ja muissa. No joo, okei. Okay. Pois maksaa yksi sikke? En mä muista. Aika kalliita nää on verrattuna tupakkeihin. Aa, okei. Oliko joku pari sataa kepalla? Mitä? Hyi helvetti. Hyi helvetti. Tänä on kuupalaisia. Ai saatana. Oo. Noni. Joko siellä koppiin pääsis vähän lämmittelemään? Mulla oikeesti rupee olemaan vähän vetoa jo. Noni. Eiks mä saa mun puhelinta muuten takasin?
No mitä hä? Okei, okay, mä en nosta tässä mitään haluta, jos lupaatte, että te katon mitä siellä on. Ei, se menee tuottavaksi. Voi vittu, ota... Ai perkele. No pistäkää nyt haiseen sitten. Yes. Ei tonne sitten oven luoksessa. Oota nyt hetki, mä vien tästä imasen nopeasti. Se on pitkä aika tuolla, noni. Ai, oh, yeah. That's the stuff. Noin. Varovasti sitten. Älkääkö hakakko mua, please. Katoppa sille sitten sakot. Joo. Mä olin sit tosi kiltisti, hei. Mä olin tosi kiltisti. Mm-hmm. En lähtenyt karkuun. Tänään mä oikein olis pääsikö, kun mä kolaroin sen siihen vitun tolppaan. Jep. Elikkä näissä tuontiajoneuvon varkauksissa, niin se on ajoneuvon varkaus, ei ajoneuvon luvaton käyttö. Mitä on tapahtunut? Ja normaalisti siihen lyödään vielä petos lisäksi. Ja jos sen saa myytyä, niin sitten on varastetun ajoneuvon myynti. Vittu, se oli kyllä niin kaukana. Se oli kyllä kaukana, siitä kun vaikutti. Että nyt tosiaan vaan se petos sieltä ja sitten se ajoneuvon varkaus. Älkäs pistäkö mulle pitkää linnatuomia oikeesti, mä rupean ahistamaan tuohon vitusti. Se ei oo kiva löytää sitten rikusia satanaa narujatkeilta, kun mä oon hirtänyt itten jokin haalareihin. Ei kannata. No ei sitä kannatakaan, mut saatana rupee ahistaa liikaa. Come on. Yritti kauttakekki on. Onko se muka täällä liikennesakoissa? Mikä? Ja liikennesakoissa. Toi ajoneuvovarkaus. Urkkaa nyt sitä flapista, ettei mulle laiteta oikeesti jotain tänään raiskaussyytettä vielä tähän päälle. Älä huoli. Okei. Okay. Vittu, meni ihan vittuun tuo autokeikka. Nää on suorittu sinä Mari. Kannattaisko sitä? Ajoneuvon varkkaus siis on keskisuurissa. Joo. Siinä yllä on petos. Joo. Normaalisti ne olisi tosiaan siellä liikennehommissa, mutta kun tää menee eri kautta, niin... No niin. Siitä tuli sakot. Siinäkö ne on kaikki? Siinä on kaikki sakot. Mhm. Kauas mä joudun saatan sitä olen tuolla. Ja muistakaa, että ette halua nähdä hirtettyä rikua tuolla. Ja tuomio menee sitten kategorialla, niin... Come on, mulla vielä teidän edeltäväkin sakot saatana maksamatta, come on! Vähän nyt armoa jätkät oikeesti. Ja sun piti olla näitä... 15-30 kategoriaa se menee. Menee, mutta kun sä pääsit edellisestä jo puhumalla pois, niin... Eikö se sitten oo 30 suoraan? Come on, 15. Come on. Mistä 25? 20. Onks tää huutokauppa vai? Come on, 20. Mä oon ollut, hei, vittu, mä oon ollut niin kiltisti. Mä oon aiheuttanut tälle sen isompaa harvia. Come on. Hyvän ajan Elena, hyvän ajan Elena. No sä saat harjoittelija päättää, ettei virhettä jo annakko 20 tai 25, saat päättää. 25. Vittu! Nää, no, ajatteko tämä taas skapaa vai mitä vittua? Siis me vedettiin skapaa tänne, piti mennä keltaiselle jaskalle ja etsiin vähän jotain bisnestä, niin sitten sattui pahoja. No joo, okei. Okay. Siis sakkoinko toki aiko saat täällä? Ei, kun ihan jouduttiin 15 kuukaudeksi, kun ehtiin rallia ja sitten sakot tuli toki päälle. Aa, niin joo, okei. Okay. Terppa. Terve. No että semmosi. Hyviä hommia. Kyllä. Niin ootteko se 15 nyt täällä? Kyllä. Joo, no, mä oon ite enää 13, mä täällä 25 itelle lyöty. Mitäs sä teit? Kävin satamasta autoa hakeen. Jaa. Onko se vörtti kokeilla sitä satamakeikkaa? Mitä? Onko se satamakeikka vörtti kokeilla? Jos sä oot hyvä ajaa, niin sitten. Mähän on kato ihan Tommi Mäkinen. Niin, no sen takiahan sä ootkin täällä vankilassa nyt. Päästiin niin hyvin karkuun, niin tuli isommat sakot. Joo, ei vaan siis on se siis sillä lailla, mutta se vaatii kaksi ihmistä. Tiedättekö sitä yhtään, mitä se menee? Joo, kyllä mä sen jotenkuten tiedän. Okei. Okay. Niin kun sä ajetaan paikasta A paikkaan B, siinä kohtaa kun se auto ajetaan sinne, mihin se pitää jättää, niin sit sä oot ilman autoa, että siellä pitää olla frendi jollain menopelillä sieltä siellä niinku oottamassa. Joo. Et silleen, no joo, ei, no mulla oli kanssa yhden frendin kanssa samanlainen moinen taktiikka, että mä lähdin hakemaan sitä autoa, mutta sitten lähti auto
Tähän mulla oli vauhtia, en mä muista. Joku 230. Sitten sieltä sivusta tulikin joku vitun iso auto jarru kiinni, joutui pujottelemaan vähän aikaa. Ja se olikin tolpassa sitten se auto. Ihan se menee aika useasti. Ajaa lujempaa. Jep. Kun ei välttis tarvis ajaa niin saatana lujaa. Että ajais vaan ihan hissukset, että vaan pääsee sinne paikan päälle. Se on totta. Liippuu toki aina sitten tilanteesta, miten poliisit on perässä ja noin myös. Jep, ja just se, että mut sit siinä on taas se huono homma, että tavallaan, että jos sä jäät aikaisemmin kiinni, niin kun sä kerkeet myymään sitä autoa, niin sä saat lievemmän tuomion, koska jos sä niinku palautat sen auton, niin se on niinku auton myyminen, ja sä saat siitä taas isompaa sakkoa. Niin. Et jos näyttää tilanne siltä, että et sä voi vittu selvitä sinne, niin kannattaa luovuttaa. Sitten vaan laittaa tuomittaa homma. Niin, eikä lähteä ajaa karkoikaan. En mäkään lähtenyt, että mä länsin niin vitun lujaa sen auton, niin mä päässyt enää mihinkään. Nousin kädet ylhäällä vaan autosta vittu. Se on varmaan parasta siinä tilanteessa. Se on joo. Ihan hyvää sakkoa tuli vittu, kun vielä edellisekin maksamatta. Paljon sulla on yhteensä? Mitähän mulla on? Hetkone. Se on 9 tonnia mulla on enää tällä hetkellä maksettava, että mulla oli yhteensä noin 18. Kyllä sitäkin saa hetken maksaa. No joo, saa. Vaikka voisi kyllä paljon korkeampikin olla. Voisi olla paljon pahempikin joo. Että tosiaan, että en mä tiedä millä periaatteessa on noista jakelinoita sakkoja, mutta käyttäytyy kiltisti siinä pidätystilanteessa. Niin siltähän se on. Eikä rupea rääpiin naamassa, koska mitä vittu se hyödyttää. Tänne sä joudut kuitenkin, niin mieluummin sitten nuoleen persettä, että saa vähän pienemmät rapsut. Sitten jos on mukava poliisi, niin sen on tietenkin aina pienempi. Totta kai. Tää mikäs vittu, onko se Kyösti vai kuka, joka aina mukava poliisi, se ei ole niin iso. Juu, se on ihan mukava äijä jo. Se on 5/5 poliisi. No tässä oli vaan se yksi kaljupäinen jätkä, se oli kans vitun mukava, mutta sillä oli kans tuo joku vitun keltanokka mukana, niin se oli kyllä ihan vitun lakolla kaikesta. Joo. Et semmoista. Mekin oltais päästy kyllä karkuun niitä poliiseja, mutta kun sitten mä pääsin ensiksi karkuun, kävin vaihtamaan moottoripyörää, mutta niillä oli ilmeisesti ollut sitten helikopteri koko ajan tarkkailemassa, niin me saimme kiinni. Ai niillä on kopteri ilmassa. Joo, siis mä olisin muuten päässyt karkuun, kun mä kävin vaihtamaan auton moottoripyörään, kun ne sai ensin kaverin kiinni, mutta sitten niillä olikin tota helikopteri, niin sai mut kiinni vielä. Ai että, sillä lailla. Kato, tori on vissiin suljettu. Siihen varmaan joku ryöstely meneillään tai jotain. Todennäköisesti. Ei muuta kuin juokseen sinne vaan sitten. Suoraan heti kun täältä pääsee ulos, niin juoksee torille. Joo, mennään sinne vittu ryöstelee. Jep. Mennään häiritsemään poliisitoimintaa, mennään hakkaamaan niitä, kun ne on siellä autojen takana suojassa. Mennään hakkaamaan anarkisteja. Todellakin. Vedetään poliisiautoja turpaan. Kyllä. Mut joo, semmoista. No, kai se pitää näitä vitun laatikot ruveta kiikuttaa, niin saisi vähän jotain. Sitä itekin ruveta. No joo, pystyy. Mukavampi maksella laskuja sitten vittu, kun olisi vähän jotain jeesi. Eikö se ole satanen per kivalle? Satanen per loot. No, nähdään. Me mennään tästä varmaan sitten. Menkää nyt. Mikäs muuten sun nimes oli? Riku. Oli hauska tavata Maijan. No, moro vaan. Mitäs te täällä niinku muuten teette vaan paikajalla? No, me ollaan nyt vähän tässä tehty Martta-hommia alkuun ja sitten pitäisi jotain varmaan aloittaa jotain sivubisneksiä, tämmösiä vähän rikollisempia, mutta kun se on vähän hankalaa, kun ei oo mitään diilereitä tai muuta vielä löytyy. Se on joo, se on vähän hankala juttu. Ei siinä oo helppo lähteä. Kyllä mäkin Martta-hommia teen ja tän on hommasin edelleen siellä töissä, mutta niin. Pitäis niitä kaskulla vähän ajella, että saa vähän niinku sitä varmaa baksia. Tällä hetkellä täältä kun pääsee vittuun, niin se on tili nolla. Se on sama homma. Et kyllä tossa oikeesti joutuu pari martta keikkaa ajaa, että saa maksettua nää vitun laskut. Se on selvä. Se on kyllä niin perseestä. Ja kun löytäis vielä jostain jonkun dealerin tai vastaava, niin pystyis ostamaan tulevaisuudessa asetta tai muuta ryöstäjä varrella. Niin. Se on. Aseet on kalliit. Onko sulla itsellesi mitään käryä, mitä näissä maksaa? No joku parikymmentä tonnia on kautta. Näköjään. Juu, se halvin on sitä luokkaa. Joo. Ja siihenkin saa hetken tehdä Martta-hommia, että saa. Joo, niin saa joo. Siinä menee hetki. Tuu lettupölyhä. Joo, parempi. Mikähän se oli se heavy pistoli, niin se on vissiin 30 kiloa. Oi että, kyllä kelpoile. Mitä? Joo, meikäläis viisenä jäljellä. Sit vapaus koittaa. Vittu vihdoin. Mulla on 6 kuukautta enää. Ei paha. Ei se paha. Porteilla nähdään. Porteilla nähdään.
pitää käydä ostamaan puhelimet sun puolella. No, onneksi tuossa on kauppa heti ulkopuolella. Se on totta. Ei tarvitse pitkällä lähteä hakemaan puhelinta. Toivottavasti vaan vittu mun kaikki digpikit on tallella. Kyllä ne aina tallentuu. Pilvessä. Pilveen ne tallentuu. Niin, niin. Se on nykyään aika hienoa. On se aika... sä oot rupea tonkin mun persettä. Vittu, onneksi vartijat ei ole tätä näkemässä. Joo, ei ne taitaisi tykätä kauheasti. Ei varmaan, ja kyllä tulisi taseria ja... Ei sitä tiedä, jos ne itse kuvaa sen ja sitä hyödyntää sitten jollain tavalla. Niin on joo, on ne sen verran sekaisin. Niin on se. Sen jälkeen ne tekee sitten pankkujen kanssa korevideoita. Niin no, niinhän se on. Snuffia. Niin, ootteko te frendei? Jaa, mitä? Ootteko te kaks frendei? Juu, ollaan. Juu. No, okei. Okay. Joo, tää hyviä hommia, hyviä hommia. Niin siis mikä tätä niinku kiinnostaa? Niinku mikä tää teidän sivubisnes sitten niinku toisaalta sanottuna voisi olla? No, ei sitä oikein tiedä, että onko sulla mitään vinkkejä, mitä nyt kannattaisi aloitella mahdollisesti? No, en mä tiedä, tää on niin laaja juttu, riippuu mitä haluaa tehdä. Siis se, että... Mä tiedän, että oikeastaan tällä hetkellä varmaan pystyt tekemään mitään muuta kuin myydä huumeita kadulla. Joo, onko sulla mitään hajoa, mistä pystyt saamaan? Ei oo kyllä niinku, ei oo mitään varmaa kontakteja, ei todellakaan oo, että se on vähän kysymerkki itelläkin vielä. Et sekin on aika kallista touhua, että sä oot eka ostaan sen setin, kun sä myyt sitä, sä saat likasta rahaa siitä. Ja sitten se likainen raha pitää pestä. Ja tällä ja näin, ja sitten kun mä en tiedä yhtään noista pesupaikkoa, mistä rahaa pestää, niin sitten nämä dealerit yleensä haluaa ottaa siivun siitä hyvästä sitten. Niin varmaan aloittaa, että voitetaan jotain kontakteja mahdollisesti. Se on joo, mutta eikö just tällaista, että mistäs lähetettiin? Ei nyt vittu tuo kylilläkään huutella, että hei, kuka haluaa ostaa huumeita? Aina kun on mennyt kyselyä joltain, niin se on ollut, että niillä ei ole mitään tai ei tunne ketään. Se on vähän hankalaa. Okei, okay. Niin, sepä se. Joo, sit kun ostaa sen tuku huumeita, niin se on kerralla aika kallis vielä, että siihen kannattaa varautua. Kyllä siellä joutuu 3-4 martta keikkaa ajaa, että saa sen pohjan setin. Se on. Todellakin. Pitu hernekeitto. Se on sitä halvinta, mitä täällä tarjotaan. Jep. Ei saa ihminen kestä. Ja sekin on sellaista kertaalleen oksennettua hernekeittoa. Se on semmoista. Ai vittu, se on kyllä hyvä. Keikan koosta, joo. Vähän laittaa oregaanoa ja juustoa sekaan, niin kyllä se menee. Tää hyi helvetti, oregaanoa. On ihan 5/5. Jos sama kuin sotkis paskaa vaan sen sekaan. Tulee Tex-Mex hernekeitä sillä tavalla. Mitä vittua? Se on mun herkku. Onks se joku vitun Mehiko? En oo, toi kaveri on joku mehikolainen puljukka, mut minä en. No niin, näkyy olevan jo. Oi vitti. Ai niin joo, sit pitää hakea autokin vielä vissiin varikolta. Voi perkele! Riip mun massit, kauas tässä vielä on. Kuukausena on jäljellä, niin mä en vittu hae enää laatikon laatikkoa. Fuck that shit. Vähän pitkä matka tästä ja sitten on ehkä lähimmälle tallille tai varikolle. No saa se keskellä keskimaalta Kultajaskan lähettyä vielä, että sen saa hetken hihdellä. Joo, se on vähän. Pitää katsoa, että onko parkkipaikalla mitään autoa, niin nussii siitä autoa ja ajaa sinne. Nussii siitä. Jep. No ei, nyt kun mä tästä kaudun kohta lähteen ennen teitä, niin olisiko ne jotkut jäähyväisorgiat nyt sitten? Kyllä. Ja helvettiä, älkää! Siihen niin seinää vasta, niin me otetaan sut siihen. Ai, ei! Lopettakaa, hyi helvetti! Perse seinää vasta. Joo. Oli, no, oli. No, se oli siinä. Mä pääsin ulos. Wait me from the outside! Vittu, what up? What up, what up? Mä käyn ostaa puhelimen. Käyn nyt.
Kaata pedofile! Mä koitin keikata noin kaksi autoa, mikä tässä parkkiksella on, mutta ei vittu, ne pääse inää. Mikä se on nimeä suunnitelma? Mä en tiedä, pitäis päästä varmaan tallille. Joo, ois. Jos täällä olisi auto, johon kaikki mahtuu, niin sehän olisi paras olla. Mä näin kumpaakaan ei pääse. Sitten juostaan. Tai se kukaan Grayson menee vaan juoksen tonne motorille ja pysäyttää auto. Se on kyllä. En mä haluais heti joutua sairaalaan tän jälkeen. Totta. Ei se tiedä mitä ne virolaiset tekee sitä. Katsotaan mikä tien tossa motorilla. Näyttää tosi lupaavalta kun kolmen linnakundia tulee vittu pusikosta. No niin, tsekakkaa tää. Tsekäs tuntti, nyt lähtee. Me ollaan valmiina asettaa ambulanssi sitten. Hiip! Pysähdy! Äkkiä. Get in the fucking car! No niin, tule vittu! Tule! No niin, aja, se ampuu.